Olen Marko Jauhiainen, HRX Finlandin toimitusjohtaja. Yrityksemme tuottaa palveluita, kansainvälisiä kuljetuksia pääasiassa Itämeren ympärillä olevien maiden välillä ja sisäisesti. HRX-konsernin tavoite on olla hiilineutraali vuoteen 2035 mennessä ja osana tätä päästöttömyystavoitteen saavuttamista päädyimme Renault Trucks täyssähköpakettiautoon. Kaupanteko onnistui erittäin hyvin Jaakon kanssa ja iloisena yllätyksenä saimme auton aikaisemmin kuin oli ajateltu. Voin hyvin suositella Renault Trucksia myös muille. Myös rekkaveturimme pääasiassa tänä päivänä on kyseistä merkkiä.